Huhhuh, mistä tietää, että on tullut isolle kirkolle? No autolle ei löydy parkkipaikkaa. Saatiin kun saatiinkin se tonne, toivottavasti ei ole sakkopaikalle, mutta any case. Nyt mennään tonne golfmessulle vähän katsoa, että mitä sieltä löytyy. Jännityksellä ootan koko hommaa, koska ei muutamaa vuoteen sieltä tullut käytyä. Kuulin pientä huhua, että väkeä on kuin pipoa. Sitten mennään tsiikaan, mitä sieltä löytyy. Löytyisiköhän sieltä jotain tuttujakin vielä? Ei saa säästäväisenä miehenä sanoa, että ei ole tätä narikkaa käyttöä. Käydään Wilsoni. Käydään vaan. Kuulemma hyvä uusi driver tullut. Käydään kokeilemaan. Aika siisti näköjään tää Wilsonikin on panostanut näin. Tää veristää ääriössä, kun se viime vuoden maailma. Joo. Tää menee sit käytännössä sinne niinku taottumailla. Mm. Tässä on tota niin, painotus tai niinku massaan käytännössä täältä. Joo. Lavan keskipisteen takana, eli haittu sinne se. Semmonen player's iron. Se oli semmoisen Wilson, mikä tätä kokeilisi tässä kingillä. Saanko niin? Täällä jonotetaan kuin armeija sponsorissa. Pitäisikö sanottaa korpo siihen? ei taipuka. Muuten mä menisin, mutta ei enää housu. Joo. Okei. Okay. Tiedätkö, mikä on messulla hyvä juttu? Tää on katsotaan näitä. Vieraille. Keskivartalo on jalassa. Viske. Random messu vielä. Hänkin siihen mukaan ja kulkimaan mukaan. Mm. Iiro, kerro meille vitsi. Pelikaas. Mennään sanattomaksi. Tänä talve on tullut reenattua aika paljon. Et varmaan vuotuisiin voisi olla ihan hyvä mahdollisuus. Mä en ollut viimeinen nyt jo kaksi kertaa melkein. Kerran oot joutunut järjestää ja... Kerran voitin. Ekana vuonna voitin. Händäri. No se on kato. Miten se menee? Mutta siis händäreistä puheen ollen niin ehkä suurin händäri. Miten kommentoit tähän händäri huijausasiaan? Mulla on sellainen händäri, että voittaa. Vetää aika sanattomasti. Se on kyllä aivan totta. No niin. Pitikö sun mennä sinne kalastusmessuille vai mikä on? Istun nyt käsiin. Ei kai osu. Joo. Hauskaa, kun sä viet mailan taakse ja testaile, ettei osu. Sä koitat täältä ja niin kun sä lyöt, niin sä viet sen taas tänne. Niin, kyllä. No. Onneksi meillä on koutsi mukana. Ei viitti ottaa sitä riskiä niin ollenkaan. Okei, okay, kiitos paljon. Kahvitauko. Onko sulla yhdessä kivaa? On. Super hauskaa ollut. Hyvä juttu. Noniin, ykkösestä kymppiä, onko hyvä?
Jos suklaapatukkaa vertaa, niin... Joo, jos Snickersia vertaa, niin... Mut välipalapatukkana... 9. On kyllä hyvä. On hyvä. Mikä toi? €100,000 Mut sit sä et saa pelaa golfia 3 vuoteen. Siis oliks täs vaihtoehto? En ota. Et ota. En ota. 150,000 200, niin joo. Kaikilla on hintansa. 100,000 eikä? Ei lähe kyllä. Pitää päästä pelaa. Monta. Onko mitään määrää rahaa? 3 vuotta ilman golfia. 3 vuotta. Saaks käydä reenaa? Ei mitään sit tähän golfiin liittyen. Varmaan 500,000. Aika kova. Mä ajattelin, että se oli joku miltsi per huoli. Ei riitä. No right, ei mitään. Kiitos, siinä oli mun kysymykset tällä kertaa. Eikö me mennä kans pelaa? Totta kai, me mennään. No ne. Missä te pelastikaan? Lahden golfis. Se on hyvä kenttä. Sinne vaan. Me nähdään kesässä. Yes. Right, hyvä. Hyvä. Mites sä summaisit? Loppu tota pläjäyssummaus. Mikä se on? Summaarum. Pari driveria testattu ja joo, pari rautaa. Se oli ihan kiva se Wilsonin uusi ja nyt mä kokeilin sitä Pingin uuttakin. Mut mä oon huomannut, että mä tykkään siitä mun nykyisestä driverista niin hemmetistä sit G425, kun sit tulee sellainen tosi kimeä kimpasu. Mut Pingihän kommentoi, että kukaan ei tykännyt siitä kimpasusta, niin nyt ne vaihtoi sen, että se on sellainen tellumaisempi sellainen, että sit ei tuu niin kovaa sitä ääntä. Mut mun mielestä se on mennyt huonompaan suuntaan, niin pelataan sillä omalla mailalla vielä. Ja mä saan siitä kyllä joka rundi kommentti, että vähäks toi sun pingi pitää kovaa ääntä. Mä tykkään. Sit kokeiltiin Wilsonin rautoi. Ihan hemmetin hyvän tuntu. Ne, ensi kerran kun vaihan raudat, niin menee kyllä harkinta. Oliko hyvän tuntuiset soketit? Siis tossa kun taas löi, niin miettii, että pitäisikö sitä vaihtaa niin kuin kalastukseen tai johonkin. Mutta sama siinä, samoja ongelmia siinäkin tulee. Niin... Ei tuu kalaa. Niin. Mut se, onko se kalastajat kiinni sitten? En tiedä. Kyllä, mut paljon on kaikkea. Pitkästä aikaa aika nättiä. Oh. Nättiä, että messuttaa se. Paljon tarjouksia kentiltä, greenfeedejä. Ja sit tietysti kaikki mailla valmistajat löytyy. Ja tosi kiva juttu taas pitkästä aikaa. Nää on hyvä, kun nää siirtyy tänne kakkoskerrokselle nyt tänne. Kiva teillä on käydä kerran vuoteen ja katsoa vähän uusia tuulia, jos löytyy jotain kivaa. Tietää aina, että kausi alkaa starttailla, kun golfmessut tulee. Niin. Se on aina hyvä merkki. Sitä ootellessa. Mutta oli tällä vähän erilainen video. Käytiin vähän kattelemassa ja tunnustelemassa. Ja tuttujakin näkyy aika paljon. Ja kiva, kun tulitte morottamaan. Oli kiva jutella monen kanssa. Ja ei muuta kuin näillä on hyvä jatkaa. Ja palataan jälleen ensi kerralla. Mo. Ma.